Shalom. Jumalan runsasta, rikasta armoa ja rauhaa. Eikö se ole hyvä tietää, että elämän olosuhteet ja asiat on ne mitä vaan, niin saa aina sulkeutua ja tuoda Jumalan armosta ne Jumalan luokse. Ja se Jumalan armo on sitä, että tilanteessa, jossa me itse ei voida asioille mitään, niin Jumala antaa tämän lahjan, eli tämän armon, ja hän toimii sitten meidän puolestamme. Siinä sitä olikin tälle päivälle tarpeeksi. Siinä armossa, kun aina osaisi elää, niin se olisi hyvä paikka. Mä haluan tänään puhua pyhästä hengestä. Pyhästä hengestä. Se on meille rakas teema, tärkeä teema. Ja varsinkin helluntaalaistaustasta tulevina, niin me arvostamme pyhää henkeä. Me tiedämme, kuinka merkittävä on meidän yhteytemme pyhään henkeen ja kuinka riippuvaisia me olemme pyhästä hengestä. Uskovan elämä ei pysty elämään ilman pyhää henkeä. Siis uskovaisen elämää ei pysty elämään ilman pyhää henkeä. Jeesusta ei pysty seuraamaan ilman pyhää henkeä. Siinä vähän aikaa jaksaa matkassa kulkea, mutta sitten tulee aina jotakin sellaista, joka niin kuin Jeesus sitten siellä vertauksessa sanoi, että kun se siemen putoaa sellaiseen maaperään, että sitten se on joko vähän kivikkoista tai ojan puolelle menee tai ohdakkeista tai muuta, niin ilman pyhää henkeä niin se siemen vaan tukehtuu ja kuivettuu ja ei tuota sitä satoa hedelmää, minkä se pitäisi tuottaa. Mutta pyhä henki vaikuttaa sitten sen, että tuo hyvä siemen, eli Jumalan sana, pääsee vaikuttamaan meissä ja tuottamaan hyvän hedelmän. Hedelmä, josta on sitten itsellekin annettavaa ja nautittaa, mutta ennen kaikkea hedelmä, puu tuottaa hedelmää muille. Ja sitä varten, että se voisi moninkertaistua sitten, kun nuo siemenet leviävät ympäristöön. Että se voi moninkertaistua. Ja olisiko niin, että mä aloitan tässä nyt vähän tällaisella, olisiko niin, että yhteiskunnassa ainakin, me tiedetään, kuinka yhteiskunnassa arvostetaan esimerkiksi ihmisoikeuksia ja arvostetaan tasa-arvoa, sitä, että naisia ja miehiä kohdellaan samalla tavalla ja vielä kun palkatkin saataisiin samalle tasolle. Niin, mutta me arvostamme monia näitä asioita yhteiskunnassa. Me arvostamme vapautta ja hyvinvointia ja sitä, että kaikilla on terveydenhuolto ja kaikista välitetään ja pidetään huolta ja on mahdollisuuksia toteuttaa itsensä ja kaikkea. Tämä kaikki itse asiassa juontaa juurensa kristillisestä. Ne on kristilliset juuret, jotka ovat tämän kaiken tuottaneet. Se on kristillisen puun hedelmää. Eikö vain? Nämä asiat. Ja nyt olisiko niin, että me eletään sellaisessa ajassa, että me mielellään niin kuin nautitaan se hedelmä, mutta unohdetaan se puu. Otetaan viini, puu, hedelmä, mutta unohdetaan se juuri, mistä se on lähtenyt. Ja joskus jopa olisiko niin, että kristillisessä seurakunnassakin me välitämme enemmän sitä hedelmästä kuin siitä viinipuusta ja siitä juuresta, josta se kaikki elämä kumpuaa ja leviää ja saa alkunsa. Hyvänen aika, kaksi ajatusta jo tuossa. Armoja. Ja me muuten tarvitaan armoa, että me ei vaan nypitä niitä hedelmiä, vaan me halutaan olla yhteydessä siihen viinipuuhun itse, eikö vaan? Siihen me tarvitaan Jumalan armoa, että me pysytään siinä puussa kiinni. Pyhästä hengestä siis halusin puhua. Johanneksen evankeliumin 14. luku. Ja sieltä sitten jakeet 15-17. Jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni. Ja Jeesus sitten tässä, Johannes kertoo uudelleen ja uudelleen palaa tämän ajatuksen pariin. Mutta tänään me ei paneuduta siihen niinkään. Me viimeksi puhuttiin nimittäin siitä ja katsottiin sitä ja keskityttiin siihen. Nytten jakeeseen 16. Ja minä rukoilen Isää,
ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti, totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, sillä se ei näe eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän luonanne ja on teissä. En minä jätä teitä orvoiksi, vaan tulen luoksenne. Nyt kun ajatellaan opetuslapsia ja sitä heidän taustansa ja miten mihin heidät oli kasvatettu, minkälainen usko heillä oli, minkälainen ymmärrys opetuslapsilla oli Jumalasta, niin se juontaa juurensa sinne heidän historiansa, johon meidätkin on nytten sitten istutettu osaksi tuota samaa puuta ja samaa historiaa. Eli meidän kertomuksemme on yhteneväinen heidän kertomuksensa kanssa. Aivan sinne luomiskertomukseen asti, siihen asti kun kansa vapautetaan Egyptistä, profeetat, sen jälkeen Jeesukseen asti ja Jeesuksesta eteenpäin sitten seurakuntalle. Eli meidät on yhdistetty tuohon saman kertomukseen. Se mitä he olivat kuulleet alusta lähtien ja mitä he olivat rukoilleet esimerkiksi oli tämä Sheema-rukous, jossa vakuutetaan, että meidän Herramme Herra on yksi. Että meillä on yksi Jumala. Ja se erotti heidät kaikista muista uskonnoista, kaikista muista kansakunnista heidän ympärillään. Se oli se tekijä, joka teki heistä erilaisia. Ympärileikkaus oli sitten tietyllä tavalla tämän merkkinä, mutta heidän uskonsa siihen, että on yksi Jumala. Ja sen takia heillä oli yksi maa, oli yksi usko, oli yksi temppeli, oli yksi niin kuin kokoelma kirjoituksia, laki heillä, ja kaikki korosti tätä, että on yksi Jumala. Ja he ovat kasvaneet tämän kanssa, että he rukoilevat tätä rukousta kolmesti päivässä, ja se on istutettu heihin, juurtettu heihin, ja sitten Jeesus tulee paikalle ja alkaa sanoa asioita, jotka kummastuttavat ja ihmetyttävät pientä kulkijaa. Eli puhuu itsestään ja vertaa itseänsä Jumalasta ja puhuu, että hän, jonka Jumala on lähettänyt, on ainoa, joka tuntee hänet ja minä ja Jumala olemme yhtä ja tekee asioita, kuten antaa syntejä anteeksi, parantaa sairaita, hallitsee luonnon voimia ja tekee asioita, jotka siihen asti oli vain yhdistetty Jumalaan, ei kehenkään muuhun, ainoastaan Jumalaan. Ja opetuslapset ovat ihmeissä ja kummissaan ja ynnä kaikki muut Israelin kansaan ja heimoon kuuluvat. Että kuka tämä mies oikein on? Ja siihen sitten evankeliumit keskittyvät sen kysymyksen purkamiseen ja siihen vastaamiseen. Koska se oli ihmeellistä, mitä he näkivät. Se oli ihmeellistä, mitä he kuulivat. Arvovallalla, Jeesus opetti sellaisella arvovallalla, jota he eivät olleet nähneet kenelläkään muulla ennen häntä. Eli kaikki viittasi Jumalaan. Hän näytti Jumalalta, hän kuulosti Jumalalta, hänen täytyy olla Jumala. Ja niinpä sitten Pietari siellä tunnustaa, tekee tämän uskon tunnustuksen, ei lihan ja veren kautta, eli ei oman ymmärryksensä varassa, vaan henki oli avannut hänen silmänsä näkemään. Ja samahan se on meillä tänäkin päivänä. Jeesuksen luokse, isän luokse ei voi tulla muuta kuin Jeesuksen kautta, kun pyhä henki pääsee ensin avaamaan meidän sisäiset silmämme ja ymmärryksemme totuudelle. Eli totuuden henki avaa meidän mielemme. Mutta tämä oli siis se ajatus. No nyt Jumala on ollut siis heidän puolellaan. Hän on tehnyt ihmeellisiä asioita heidän puolestaan. Hän on sotinut heidän puolestaan. Hän on pitänyt heistä huolta, johtanut heitä. Hän on toiminut heidän puolestaan. Niin kuin Mooses siellä rukoili, että minä en mene mihinkään ilman, että sinä olet meidän kanssamme. Ja sinä kuljet meidän edellämme. He olivat tottuneet siihen, että Jumala on heidän puolellaan. Varjelee, suojelee kansansa, pitää kansastaan huolta. Ja nyt Jeesus tulee, hän on Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Eli hän on heidän keskellään. Ja tekee kaikkia niitä asioita, mitä Jumala ainoastaan voi tehdä. Ja sanoo niitä asioita, mitkä tulee Jumalasta, ja hän sanoi, että hän tekee vaan sitä, mitä hän näkee isänsä tekevän, ja sitten siellä myöhemmin kirjeiden kirjoittajat toteavat, kuinka hän on täydellisesti näyttää todeksi, ja on aivan niin kuin toisinto tai tarkka kopio Jumalasta itsestään. Eli näytti toteen juuri Jumalan sellaisena kuin hän on. Hänen kunniansa kirkkauden toi meidän keskellemme, Johannes evankeliumissa aloittaa tällä tavalla. Eli Jumala on nyt heidän kanssaan. Jumala meidän kanssamme.
Ja sitten Jeesus tässä näin on opetuslapsille jo varoittanut, että tulee aika, jolloin hänet otetaan kiinni, hänet ristiin naulitaan, hän kuolee. Ja sitten hän nousee kolmantena päivänä. Mutta hän tässä sanoo, että hän sitten menee isänsä tykö. Eli hän ei tule enää olemaan opetuslastensa kanssa kovin pitkään. Ei mene kauan siihen, kun hän sitten palaa isänsä luokse sinne, mistä hän on lähtenyt. Ja hän menee valmistamaan sijaa. No opetuslapset tietysti hämmentyvät ja alkavat pelätä ja ovat enemmän vielä vaivaantuneita, kun kuulevat tällaista puhetta Jeesukselta, mutta Jeesus haluaa sitten tyynnyttää heitä, ja niinpä hän sanoi, että minä rukoilen isää, ja hän antaa teille toisen puolustajan, olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Tämä toinen puolustaja viittaa siihen, että on ollut toinen puolustaja ennen tätä toista puolustajaa, kun suomen kieltä käytetään. Eli on ollut puolustaja ja sitten tulee toinen puolustaja. Ja koska se toinen puolustaja voi tulla vasta, kun Jeesus menee isänsä luokse, niin voi ajatella, että Jeesus itse on tämä puolustaja, ollut nytten opetuslastensa kanssa, heidän keskellään, heidän parissaan, liikkunut, toiminut, ollut heidän kanssaan. Eli hän on ollut se puolustaja, ja sitten kun hän menee isänsä luokse, niin isä lähettää, tai hän lähettää, Jeesus lähettää, he kumpikin lähettävät toisen puolustajan. Ja tämä toinen, se kreikankielinen sana, jota siinä käytetään, se voisi olla hetero, mikä tarkoittaa niin kuin erilainen, mutta tässä käytetäänkin sellaista sanaa kuin allos, mikä tarkoittaa aivan samanlainen, samankaltainen, samanlainen. Eli toinen puolustaja, eli samanlainen puolustaja kuin mitä Jeesus oli ollut. Eli voidaan ajatella, että pyhä henki on meille Jeesus silloin, kun Jeesus on ruumiillisesti poissa meidän keskeltämme. Hän kirkastaa Kristuksen. Hänen päätehtävänsä on kirkastaa Kristusta meille. Ja näyttää todeksi, ja hän on totuuden henki. Aivan samalla tavalla kuin Jeesus johti totuuteen ja aina toi tilanteessa, hän toi totuuden esille. Ja totuus ei tarkoita sitä, että sinut pitää nyt laittaa niin kuin ojennukseen. Että nyt kerrotaan niin kuin asiat on ja laitetaan poika niin kuin kunnolla jengoilleen kiinni. Totuus tarkoittaa sitä, että se oli jotakin sellaista, mitä ihmiset eivät nähneet, eivätkä ymmärtäneet siinä tilanteessa. Jeesus näki ja ymmärsi, eli jotakin sellaista, mitä ihmiset eivät nähneet, joka oli kuitenkin totta siinä tilanteessa, minkä Jeesus näki ja ymmärsi, niin hän toi sen esille. Ja silloin on mahdollisuus vapauttaa meidät. Koska me olemme aivan niin kuin kahleissa tai pimennuksessa niin kauan, kunnes me näemme totuuden, meidän silmämme avautuvat totuudelle. Ja kun me näemme totuuden, niin se antaa meille valinnan mahdollisuuden. Seurata ja vastaanottaa se totuus ja vastata siihen totuuteen. Eli se voi asettaa meidät vapaaksi. Totuuden henki. Eli tämä totuuden henki tekee nyt samoja asioita kuin mitä Kristus itse teki, kun hän oli opetuslasten keskellä. Toinen puolustaja, samanlainen kuin Jeesus. Hän lähettää olemaan ikuisesti, loppuun asti heidän kanssaan. Eli Jumala meidän puolellamme, Jumala meidän kanssamme, Jeesus inkarnoituneena ja sitten pyhä henki. Jeesus itse sanoo tässä, että hän pysyy teidän luonanne ja on teissä. Onko se inessiivi muoto? Eli hän on teissä sisäisesti. Eli puolellamme, kanssamme, meissä. Eikö ole ihmeellistä, mitä Jumala tekee? Tällä tavalla hän paljastaa uutta ja haluaa tätäkin kautta vakuuttaa, kuinka paljon hän janoaa ja haluaa olla meidän kanssamme, meidän lähellämme, niin että me voimme oppia tuntemaan hänet.
henkilökohtaisesti, läheisesti, niin kuin Pyhä Henki vain voi tehdä, kun Pyhä Henki on persoona. Hän on henkilö, hän on persoona. Ja hän haluaa, että me tunnemme hänet niin kuin me tunnemme kenen tahansa henkilön tai persoonan. Eikö vain? Samalla tavalla kuin opetuslapset oppivat tuntemaan Jeesuksen, niin Pyhä Henkikin on henkilö ja persoona. Ja tämä, eli se oli se toinen, ja sitten tämä puolustajasana, se parakletos. Parakletos, jos nyt kreikassa sanotaan. Tänäkin päivänä siellä Välimerellä, jos sinä menet sinne ja vuokraat vaikkapa veneen ja menet sinne vesistölle, sinne merelle purjehtimaan, seilaamaan ja sitten joudut hätään ja soitat sitten rannikolle, että tarvitsen apua, niin he lähettävät sellaisen pienemmän veneen sinun luoksesi. Ja se vene tulee luoksesi ja hitsautuu sinuun aivan kuin kiinni. Eli kiinnittyy siihen sinun veneeseesi ja luotsaa, johtaa sinut takaisin satamaan, turvaan, kotiin. Ja tätä, se nimi, mitä tästä veneestä, joka tulee sinne sinun luoksesi ja auttaa sinut takaisin satamaan, tämä onko se sitten luotsi vai miksi sitä voisi suomeksi kutsua, niin sitä edelleen kutsutaan kreikan kielellä sanalla parakletos. Sama sana edelleen voimassa. Eli jo sellainen, joka tulee, joka vetäytyy sinun lähellesi, sinun vierellesi, on sinun kanssasi, aivan niin kuin sinussa kiinni. Sitä tarkoittaa puolustaja, neuvonantaja, jonka Jeesus lupasi lähettää. Sellainen, joka neuvoo sinulle tien takaisin kotiin isän luokse. Niin, että me voimme löytää itsemme, ymmärtää, keitä me olemme Kristuksessa. Eli tavallinen sielunhoito tai sellainen ammattiapu, mitä me mennään saamaan, niin auttaa meitä pääsemään syvemmälle kosketuksiin oman sisimpämme kanssa. Mutta puolustaja, neuvonantaja, Pyhä Henki tuo meidät isän luokse ja siinä yhteydessä auttaa meitä ymmärtämään myös itsemme. Eli kokonaisvaltaisemmin pääsee tekemään työtään meissä. Eli tällaista työtä tekee Pyhä Henki. Neuvonantaja. Jesajan kirjassa luvussa 40 ja sieltä jakeessa 13, niin kerrotaan, kuinka ihmiset ennen Jeesusta ja ennen Pyhää Henkeä ymmärsivät Jumalan. Eli voidaan ottaa Jobin kirja, vaikkapa sama ajatus sieltä tulee hyvin, hyvin selkeästi esille. Voidaan ottaa psalmin kirjoittajia, mutta luetaan nyt tästä luvusta 40 ja 13, koska Paavali lainaa täältä myös. Siteeraa siis täältä tekstiä. Kuka on ohjannut Herran henkeä, ollut hänen neuvonantajansa ja opettajansa? Ja tämä ei ole vaan sellaista, niin kuin, sellaista pohdintaa, vaan tässä on pikkusen sellainen niin kuin hymähtelevä sävy, kun tätä lukee, eikö ookin? Vähän sellainen, niin kuin, että vähän naurettavaa olisi ajatella, että joku voisi neuvoa Jumalaa ja antaa Jumalalle ohjeita. Kenen kanssa hän on neuvotellut? Niin, että tämä olisi ohjannut häntä ymmärrykseen ja opastanut oikealle polulle. Opettamalla lisännyt hänen tietoa ja osoittanut hänelle ymmärryksen tie. Kaikki heti ymmärtää, että sehän on täysin nurinkurista, että kaiken luoja, kaikki valtias, kaikki tietävä, kaikkialla läsnä oleva Jumala, keneltäkään olisi voinut mitään apua saada tai mitään. Ja sitten Paavali ihmettelee siellä, kun hän kirjoittaa sitten roomalaiskirjassa luvussa 11 ja ensimmäisessä korintolaiskirjassa luvussa 2, niin tavallaan justiin vetoaa siihen, että kuinka ei kukaan voi tajuta, ja Jesaja itse kirjoittaa ja Jeremia kirjoittaa, ja siitä, että kuinka Jumalan tiet ovat erilaiset kuin meidän tiemme ja ne kulkevat korkeammalla kuin meidän tiemme. Ja ei ole niin kuin mitään mahdollisuutta meidän oikein todella päästä ymmärtämään Jumalaa. Mutta sitten Paavali jatkaa siellä ensimmäisessä korintolaiskirjassa ja luvussa 2 ja jakeessa 9 ja siitä eteenpäin, että kun hän kirjoittaa, että
sen Jumala on meille ilmoittanut henkensä kautta. Eli se, mitä mikään korva ei ollut kuullut, mitä mikään silmä ei ollut nähnyt, mitä kenenkään ihmisen sydämeen ei ollut noussut, mitä kukaan ihminen ei ollut käsittänyt ja ymmärtänyt, sen Jumala on nyt ilmoittanut henkensä kautta, sillä henki tutkii kaiken Jumalan syvyydetkin. Kuka muu tietää, mitä ihmisessä on, paitsi ihmisen henki, joka hänessä on? Kukaan ei myöskään tiedä, mitä Jumalassa on, paitsi Jumalan henki. Ja sitten hän jatkaa eteenpäin. Eli se ajatus on se, että ainoastaan Jumalan henki tietää Jumalan syvimmätkin salaisuudet ja aivoitukset ja hänen viisautensa ja ymmärryksensä ja se, mitä Jumala näkee. Ja nyt meille pyhässä hengessä on avattu pääsy ymmärtämään, näkemään samoja asioita. Ei niin, että meistä koskaan tulisi Jumala. Tai että me koskaan täysin ymmärtäisimme. Mutta meille on avattu pääsy pyhän hengen kautta siihen viisauteen ja ymmärrykseen, mikä Jumalalla itsellään on ollut, johon kukaan ei aiemmin ollut päässyt sisälle. Eli henkensä kautta hän on avannut meille tällaista tietoa ja ymmärrystä ja viisautta. Pyhän henkensä kautta. Niinpä ei ole ihme, että alkuseurakunta siellä joutui odottamaan 10 päivää. Eivät he tienneet, kuinka kauan he joutuvat odottamaan, mutta 10 päivää he joutuivat odottamaan, että he saavat pyhän hengen. He tarvitsivat pyhää henkeä. Muuten he olisivat kuitenkin jääneet oman tietonsa, oman ymmärryksensä varaan ja heiltä olisi puuttunut se neuvonantaja, joka johtaa sitten kaikkeen totuuteen. Luukkaan evankeliumissa, otetaan seuraava paikka sieltä. Eli tämä oli vaan jollakin tavalla niin kuin sytyttääkseen meitä jälleen hakeutumaan läheisemmäksi pyhän hengen kanssa. Niin että me haluamme tuntea pyhän hengen. Että me haluamme olla yhteydessä pyhään henkeen. Että me haluamme, että meillä on sellainen niin kuin jano, päivittäin elää pyhän hengen kanssa. Koska hänen kauttaan meille on avattu ihmeellisiä asioita. Ikuinen elämä, me olemme uusi luomus. Kaikki taivaallinen on, kaikki Jumalasta lähtöisin oleva. Pyhän hengen kautta se välitetään meille. Ja nyt sitten Luukkaan evankeliumin 3. luku, siellä jakeet 21-22. Tämä kuvaa Jeesuksen kastehetkeä. Kun kaikkea kansaa kastettiin ja myös Jeesus oli saanut kasteen, tapahtui hänen rukoillessaan, että taivas aukeni. Ja pyhä henki laskeutui hänen päälleen ruumillisessa muodossa, kuin kyyhkynen. Ja taivaasta kuului ääni, sinä olet minun rakas poikani, sinuun minä olen mieltynyt. Miksi pyhä henki tuli tässä kastetilanteessa kyyhkysen tavoin, kyyhkysen muodossa, ruumiillisessa muodossa, näyttäen kyyhkyseltä? Miksi ei se ollut mikä tahansa muu lintu tai mikä tahansa muu, mitä lie? Miksi kyyhkynen? Tähän liittyy paljon juutalaisen symboliikkaa. Muistetaan siellä Mooseksen kirjan 1. luvussa, 1. jakeessa, Raamatun ensimmäiset sanat alussa, Jumala loi taivaat ja maa. Maa oli autio ja tyhjä, pimeys oli syvyyden yllä, ja Jumalan henki liikkui syvyyksien tai vetten päällä. Jumalan henki liikkui vetten päällä. Ja nyt kun juutalaiset ovat siellä pakkosiirtolaisuudessa, niin käy sillä tavalla, että heidän kielensä muuttuu. Heistä alkaa, niin kuin uudet sukupolvet alkavatkin puhua arameaa hebrean sijaan. Ja se synnyttää tarpeen kääntää tekstit, eli kirjoitukset
aramean kielelle. Ja kun sitten aramean kielistä käännöstä tehdään, jotta sitten nämä uudemmat sukupolvet, jotka ovat syntyneet pakkosiirtolaisuudessakin, muistaisivat, mitä Jumala on tehnyt, muistaisivat totuuden ja kuka Jumala on ja keitä he ovat Jumalan kansana, niin joskus käy sillä tavalla, että joihinkin näihin sanontoihin niin tulee pieniä lisäyksiä. Ja tämä, että ja Jumalan henki liikkui vetten päällä kuin kyyhkynen, oli tässä arameankielisessä raamatussa. Eli se kansa, joka Jeesuksen aikaan eli, heille oli, se oli se, mihin he olivat tottuneet, mitä he olivat kuulleet. Se oli se mielikuva, mikä heillä oli luomisesta. Että Jumalan henki kyyhkysen muodossa liikkui siellä vetten päällä. Ja nyt mitä meillä on tässä? Meillä on Jeesus, meillä on vettä ja meillä on kyyhkynen. Mitä Jeesus tuli tekemään? Hän tuli uudelleen luomaan sen, mikä oli hajalla ja rikki. Luominen, lankeemus, lunastus, eli uudelleen luominen. Jeesus tuli lunastamaan kaiken sen, minkä perkele ja vihollinen oli saattanut häpeään ja tuhonnut ja saattanut tuhon omaksi ja kuoleman omaksi. Se, mikä oli langennut, Jeesus tuli lunastamaan sen, eli uudelleen luomaan sen. Sen takia me olemme uusi luomus Kristuksessa. Kyyhkysen tavoin, osoittaakseen sitä, että se mitä Jeesus teki, oli uudelleen luominen. Ja sitten se kaikki huipentuu, kun hän tulee takaisin ja kaikki asetetaan ennalleen. Kaikki asetetaan ennalleen. Loistoon ja kirkkauteen, siihen mihin kaikki oli alun perin tarkoitettukin, kun Jeesus tulee takaisin noutamaan omansa. Ja se päivä on tulossa. Jeesus itse sanoi, että hän saapuu takaisin. Mutta kaikki se mitä Jeesus teki, tapahtui Pyhän Hengen kautta. Se, mitä Jeesus operoi, Pyhän Hengen kautta. Maria, enkeli ilmestyy, sinä tulet raskaaksi Pyhän Hengen vaikutuksesta, eikö vain? Pyhä Henki tulee sinun ylläsi. Korkeimman varjo verhoaa sinut. Eli Pyhän Hengen kautta Jeesus saa alkunsa. Pyhä Henki on tässä kastetilanteessa, kun hän aloittaa palvelustehtävänsä. Kaikki mitä Jeesus tekee, parantumiset, kaikki se tapahtuu Pyhän Hengen kautta. Hän antaa itsensä uhrina isälle Jumalalle Pyhän Hengen kautta, sanotaan hebrealaiskirjeessä, roomalaiskirjan 8. luvussa. Sanotaan, että hänet nostettiin kuolleista, herätettiin henkiin Pyhän Hengen kautta. Henki, joka on elämä. Tämä elämän henki herätti myös Kristuksen kuolleista. Eli Pyhän Hengen kautta. Kaikki, mitä Jeesus teki, tapahtui Pyhän Hengen kautta. Sen tähden me tarvitsemme Pyhää Henkeä. Kaikki se, mitä Jumala tekee meissä, tapahtuu Pyhän Hengen työn kautta. Ja Pyhä Henki ei ole vain joku voima tai joku sellainen, vaan Pyhä Henki on persoona, jonka kanssa meillä on suhde. Ja hän tekee kaiken sen hyvän uutta luovan työn meissä. Se tapahtuu Pyhän Hengen kautta. Niinpä ei ole ihme, että sitten Jeesus siellä Johannes kertoo sen paljon sellaisella henkilökohtaisemmalla tasolla kuin mitä kukaan muista evankeliumin kirjoittajista. Luukas viittaa samaan tilanteeseen kyllä siellä evankeliumissa loppupuolella, mutta Johannes kirjoittaa luvussa 20 omaa evankeliumiaan ja jakeessa 21, että rauha teille. Niin kuin isä on lähettänyt minut, niin minäkin lähetän teidät. Näin sanottuaan tai niin sanoessaan, hän puhalsi heitä kohti ja sanoi, ottakaa vastaan Pyhä Henki. Jumala kun loi ihmisen, hän puhalsi Aadamin hengen. Kun Hesekiel näkee näyn kuolleista luista. Hän profetoi ja Jumala antaa henkensä näiden luitten ylle ja he virkoavat eloon. Jeesus puhalsi
sen tähden, että se jälleen kertoo siitä uutta luovasta työstä, jota hän teki. Mitä hän teki Pyhän Hengen kautta. Ottakaa vastaan Pyhä Henki ja rauha teille. Eikö ole niin, että kun Pyhän Hengen kanssa on tekemisissä, niin se saattaa olla, että se on joskus kipeätä ja se on joskus vaikeata. Ja se on joskus sellaista, että siinä on vähän sellainen, niin kuin, sellainen epävakaa olo. Koska tietää, mihin pitäisi mennä, mutta haluaisi mennä tänne. Tai tietää, mitä pitäisi toimia, mutta haluakin toimia tällä tavalla. Ja siinä on vähän sellainen, niin kuin tällainen olo joskus. Mutta Pyhän Hengen läsnäolo on aina, siinä on aina rauhaa. Rauhaa. Siinä voi olla suunnaton ilo samanaikaisesti. Siinä voi olla suunnaton vapauden kokemus. Siinä voi olla vaikka mitä muita asioita, mutta rauhaa. Sitä aina Pyhän Hengen kanssa kun on, niin siinä tulee sellainen, niin kuin, sellainen, joskus jopa ihan oikeasti tulee sellainen olo, että aika kadottaa merkityksensä, kun Pyhän Hengen kanssa on. Eli tällaista on olla Pyhän Hengen kanssa. Me tarvitsemme Pyhää Henkeä, koska Jumala haluaa loppuun saakka tehdä uutta luovaa työtään meissä. Niin kauan kuin meillä vähänkin ymmärrystä on ja henki pyhisee, niin Jumala haluaa meidän sisimmässämme tehdä uutta luovaa työtään. Amen. Ja me tarvitsemme Pyhää Henkeä, koska kaikki se tapahtuu Pyhän Hengen kautta. Ja ainoa asia, mitä meidän tarvitsee tehdä, on pyytää, odottaa ja ottaa vastaan ja kulkea Pyhän Hengen kanssa. Se on se ainoa asia, mitä meidän tulee tehdä. Pyytää, ottaa vastaan. Joskus se vaatii odottamista ja sitten kulkea Pyhän Hengen seurassa. Koska hän on persona. Ja hän on meissä ja hän on meidän yllämme ja hän on meidän kanssamme kiinnittyneenä meihin. Hän haluaa viedä meidät kotiin isän luokse. Herra, mihin me menisimme muuta kuin sinun luoksesi, koska sinulla on elämän sana. Ja mihin me menisimme, ellemme lähestyisi Pyhää Henkeä, koska hänellä on nuo samat sanat, jotka sinulla oli. Hän tuo ne sinun sanasi eläviksi meissä. Hän muistuttaa meitä niistä, hän avaa sitä, kuka sinä olet ja mitä sinä olet sanonut. Hän avaa sinua, Kristus, meille. Joten kiitos siitä, Pyhä Henki, että saamme kulkea sinun kanssasi ja olla sinun seurassasi ja että sinä olet meissä sisäisesti. Silloinkin, kun makaamme sairasvuoteella tai jopa kuolinvuoteellamme, niin mihin me voisimme mennä, ettei sinun henkesi sielläkin olisi? Ei ole niin pimeätä paikkaa, ei niin kaukaista paikkaa, ei niin syvää paikkaa. Ei mitään onkaloa, mihin me pääsisimme, ettei sinun henkesi siellä olisi. Kiitos siitä, että sinä olet kaikkialla meidän kanssamme. Ja samanaikaisesti, kun olet kaikkialla meidän kanssamme, niin olet henkilökohtaisesti meidän sisällämme, meissä, luomassa uutta, tekemässä työtäsi. Valmistamassa meitä kaikkea hyviä tekoja varten. Kirkastamassa Kristusta. Pyhä Henki, me rakastamme sinua ja me tarvitsemme sinua. Ja pyydän, että tämänkin viikon aikana niin jatkat kuiskutteluasi. Johdat meitä tilanteisiin, joissa saamme toimia kanssasi. Saamme rukoilla kanssasi, jossa sinä ohjaat ajatteluamme ja mieltämme ja rukouksiamme. Herra, avaat meitä henkesi kautta näkemään ympärillä olevia ihmisiä sillä tavalla, kun sinä heitä näet. Että katsoisimme toinen toisiammekin, emme lihan mukaan, vaan niin kuin sinä henkesi kautta heidät näet ja koet. Kiitos Pyhä Henki siitä, että saamme tuntea sinut.
Ja ihan tässäkin niin saamme olla sinun läsnäolossasi. Käsin kosketeltavinkin tavoin, jos sitä tarvitaan. Tuot vapautta jonkun sieluun. Tuot vapautta, vapautat solmuista, vapautat jännitteistä, vapautat lukoista, vapautat kahleista, vapautat synnin otteesta, vapautat kuoleman pelosta, täydellisesti vapautat kuoleman pelosta, Jeesus, henkesi kautta, vapautat kuoleman pelosta, vapautat kaiken näköisestä pelosta. Koska sinun henkesi tekee sitä, se vapauttaa kaikesta pelosta. Siellä missä sinä olet, sinä joka olet henki, joka olet täysin rakkaus ja henki, siellä ei ole pelkoa. Sinä vapautat kaikesta pelosta, tulevaisuuden pelosta, siitä pelosta, miten ihmissuhteissa käy, miten lasten elämässä käy, miten lasten lasten elämässä käy. Sinä vapautat kaikesta pelosta. Halleluja, halleluja. Ja sinä parannat, sinä hoidat niitä haavoja, joita muut ovat aiheuttaneet, sinä hoidat niitä haavoja, joita muiden sanat ovat aiheuttaneet, sinä autat antamaan anteeksi ja sinä hoidat. Halleluja, halleluja, kiitos, kiitos Pyhä Henki, kiitos siitä.